niin me usein ajatellaan, että, niin kuin, että löytyy joku lääkekapseli, joka niin kuin hoitaa ja vaikuttaa. Ja tämä on nyt se ratkaisu, että se tulee tavallaan jostakin ulkopuolelta se meidän vastaus. Mutta sitten, niin kuin, että jos se olisikin jotakin tällaista, että niin kuin, no niin kuin vaikka, että vedessä voisi olla jotakin parantavaa tai että vesi voisi olla se, niin kuin, että me hoidetaan vettä ja sitten sä juot sitä vettä ja vesi parantaa sut, niin sitten sä että ei, tämä nyt voi olla näin yksinkertaista, että pakkohan siinä on jotain muuta olla. Että, tai just niin kuin energiahoito, että sä voisitkin niin kuin hoitaa käsillä ja niin kuin, tai vaikka itse jopa hoitaa itseäsi, niin sehän on jotenkin ihan vastoin ehkä sen, miten me ajatellaan, että asiat toimii. Tervetuloa Amiri Marleena podcastiin. Jakso on numero 21. Tänään meillä on vieraana Johanna Blomqvist. Johanna on filosofian tohtori, fyysikko, kansainvälisesti julkaissut kirjailija, luennoitsija ja energiahoidon opettaja ja tutkija. Johannan 3. kirja, Veden mysteeri, ilmestyi viime elokuussa. Tervetuloa. Kiitos. Tosi kiva olla täällä. Kiva. Kiitos kutsusta. Ihana. Tosi inspiroivaa saada sut vieraaksi. Mä oon tykännyt tosi paljon, mitä mä oon kokenut sun kirjoituksista, että sä lähestyt tätä maailmaa silleen tutkimalla asioita, silleen, että mitkä resonoi sulle energeettisesti ja kehollisesti ja lähdet sitä kautta tekemään päätöksiä. Ja mä tykkään myös muutenkin sun tavasta lähestyä energiaa ja sitten myös maailman rakennetta. Ja se on toiminut mulle myös suurena inspiraationa mun omaan ajatteluun ja on tosi hieno päästä keskustelemaan näistä asioista sun kanssa. Kiva. Ootan innolla. Katsotaan, minne tämä vie. Joo, mäkin tosiaan, kun mietittiin vieraita, niin mä mietin itse silleen, että kun me ollaan puhuttu aikaisemmissa jaksoissa paljon justiin henkisistä asioista ja sitten ollaan niin kuin tieteestä ja monesta. Ja sitten mä oon itse kokenut, että mun yksi intohimo on just sillata niin kuin sitä henkisen ja tieteen ja kaiken niin kuin niiden välistä kuilua, joka tuntuu välillä vähän keinotekoiselta. Niin sitten ihanaa, että on ihminen, joka on sekä fyysikko ja akateemikko ja samalla energiahoitaja. Se on mulle semmoinen, että joku tekee sen niin kuin in action, sen siltaamisen, niin tosi ihana päästä kuulemaan siitä. Ja siksi haluaisinkin ihan ekana kysyä sun polusta, niin kuin, että miten sä oot, niin kuin, jos sä haluat lyhyesti kertoa sun elämän polkua, että miten sä oot päätynyt niin kuin, tohtoriksi ja energiahoitajaksi. Joo. No kaikki alkoi, siis tosi kauan. Mä ajattelin, että ihan varmaan lapsuudesta lähtien, niin kuin, mulla on ollut sellainen niin kiinnostus niin kuin ymmärtää tätä meidän maailmaa ja tätä todellisuutta tai niin mä ajattelin, että se on ihan sieltä lapsesta lähtenyt, että erilaisia ilmiöitä, mitä olen just halunnut tutkia ja kokeilla ja katsoa, että mitä ne on. Mä itse asiassa jossakin mun kirjassakin kerron siitä, että miten mä ajattelin, että että kun me kasvetaan niin kuin vanhemmiksi ja aikuisiksi, ja että jossain vaiheessa niin kuin me saadaan niin kuin ne vastaukset, meille jotenkin aukeaa niin kuin, ja tulee semmoinen, että me vähän niin kuin saatetaan jopa saada joku kirja, missä on kaikki ne vastaukset, että mitä tämä on tämä maailma ja minkä takia me ollaan täällä ja mikä se mun oma tehtävä on tässä maailmassa. Ja mä jotenkin niin kuin ajattelin kanssa, että kun sitten koulussa, niin kuin, no mua kiinnosti aika paljon just kaikki luontoon liittyvät, kaikki biologia ja luonnontieteet ja fysiikka erityisesti. Ja mä niin kuin ajattelin, että vaikka esimerkiksi fysiikasta, että mä voisin löytää jotakin vastauksia, joku semmoinen vaikka teoria, joka selittäisi kaiken, että mitä tämä on tämä meidän maailma ja minkä takia me ollaan täällä ja mitä tämä todellisuus on. Ja sen takia mä sitten itse silloin alun perin niin kuin kiinnostuin just fysiikasta ja lopulta niin menin yliopistoon lukemaan sitä fysiikkaa kanssa, että kun ei niitä vastauksia vieläkään tullut, niin mä ajattelin, että ehkä niitä rupeaisi sit sieltä vähitellen niin kuin aukeamaan se, että mitä tämä kaikki on. Että mun pitää vaan mennä syvemmälle ja ehkä ne sieltä alkaa tulla. Ja sitten mä maisteriksi valmistuin ja no ei vieläkään niitä vastauksia. Ja sitten mä edelleen jatkoin siinä samassa ryhmässä, missä mä tein mun sitten ton gradun ja jatkoin siinä ja sitten väittelin sieltä tohtoriksi. Ja mun väitöskirja, se liittyi niin kuin kvanttifysiikkaan ja molekyylifysiikkaan, että mallinnettiin molekyylejä, joilla sitten kuvataan niin kuin isompia systeemejä ja sitä isompaa todellisuutta. Paljon, tai tuntui, että moniin asioihin sai vastauksia, mutta paljon oli varmasti semmoista, niin kuin, että mä ajattelin ehkä, että
mä tiedän niin kuin se, miten se maailma toimii, mutta sitten yhä enemmän niin kuin, oli paljon semmoista, mitä ei tiedä eikä tiennyt. Ja sitten oikeastaan vasta, niin kuin, mä olin semmoisen 10 vuotta sitten töissä, opastin muita tutkijoita ja tein töitä yritysmaailmassa ja tutkijoiden kanssa muuten töitä. Mutta sitten niin kuin tai miten mä sitten päätyin tavallaan siihen, että sä kysyt niitä energiahoidoista ja muuten niin kuin, tavallaan miksi se suunta alkoi vähän niin kuin menee eri suuntaan kuin mitä mä ehkä olisin ajatellut. Ja niin se lähti sitten siitä, että mun lähipiirissä oli aika paljon sairastumisia. Tai erilaisia sairastumisia, joissa sitten kuuli usein, että se vaihtoehto, mitä, jos sitä on, niin se on ehkä sitten vaan syödä lääkitystä lopun elämää tai ei ehkä ole sitäkään vaihtoehtoa. Ja sitten mulla alkoi niinku asioita loksahtelemaan paikoin, että mä rupesin niinku mun väitöskirjassa, kun mä tein malleja, niin oli erilaisia tilanteita, joihin rakennettiin erilaisia malleja, joilla mallintaa sitä todellisuutta. Ja nekään mallit ei aina kuvannut parhaalla mahdollisella, tai kaikki mallit ei toiminut kaikille. Ja sitten samanlainen tunne mulla sitten kanssa tuli, että ehkä mekin ollaan niinku meidän elämässä, että me eletään niinku tietyn mallin mukaan. Että meillä on niinku semmoinen malli, että esimerkiksi jos sairastutaan, niin me syödään lääkkeitä, joilla blokataan kehossa jotakin tiedonkulkua ja sitten sillä saadaan jotakin oireita pois. Mutta ehkä sitten olisi joku toinenkin malli, jonka mukaan voisi niinku ajatella niitä asioita. Ja sitten tutustuin niinku energiahoitoihin. Mä kerron mun ensimmäisessä kirjassani William Bengtsonin tutkimuksista. Ja hän tutki hiiriä ja oli kehittänyt oman energiahoitomenetelmän. Ja silloin oli tosi erikoisia tapahtumia, mitä tapahtui niin sen energiahoidon myötä. Ja sitten näillä hänen kokeissaan sit hän halusi ymmärtää, että mitä siinä tapahtuu, että mitä tämä on, että mikä se on se ilmiö, mitä siinä tapahtuu. Ja nämä tutkimukset oli oikeastaan sit mulle se, mikä niin kuin lähti herättelemään, koska ne oli sitä maailmaa, mitä mä olin niin kuin tottunut ymmärtää, että mä olin lukenut niitä tutkimuksia, erilaisia tutkimuksia ja nämä tutkimukset, niin, että jos mä tavallaan katsoin niitä niin kuin tutkijana, niin mulla ei ollut mitään syytä niin kuin hylätä niitä, että mua kiinnosti se, että mitä siinä on, miksi mä en ole vaikka kuullut tällaisesta, että energiahoidosta, energiahoitomenetelmästä, jolla voisi hoitaa ja vaikuttaa niin kuin eri tavalla asioihin ja mitä se on. Ja sitten mä niin kuin ajattelin, että mä kokeilen, mä lähden niin kuin, että mä en ole oikea tutkija, jos mä en lähesty sitä aihetta niin kuin tavallaan avoimin mielin. Että tietenkin niin kuin semmoisella tutkija-asenteella, että mun ei tarvitse uskoa, mitä se on, mutta mä voin niin kuin kerätä dataa ja kokeilla katsoa, mihin se johtaa. Ja se kertoo sitten enemmän siitä, että mitä tämä on. Ja sille tielle mä oon jäänyt, että mä tosiaan ensimmäisessä kirjassa kerron sit niistä, mitä mun nähdäkseni, mitä sit fysiikkatiede voisi sanoa energiahoidoista, minkälaisia kokemuksia mulla oli. Ja sitten toisessa kirjassa mä kerroin hypertodellisuudesta. Sitten menin oikeastaan siihen, mitä mä siellä lapsuudessa jotenkin olin ajatellut, että se kirja, mitä mä ajattelin, että mä saisin, niin mä kirjoitin tavallaan itse sen kirjan. Sen hypertodellisuus on se kirja, jonka mä ajattelin, että minkä mä ehkä saisin sitten aikuisena käsiin. Ja kun mä en sitä kirjaa löytänyt, niin mä kirjoitin sen itse. Wow. Joo. Ja sitten nyt tämä johti oikeastaan sitten tähän veteen, että koska meistä niin iso osa on vettä, niin meidän pitäisi ymmärtää sitä vettäkin, että jotta me ymmärrettäisiin itseämme. Tavallaan kääntyy oikeastaan siihen, että mä en löydä välttämättä niitä vastauksia ulkoapäin, vaan mun pitääkin ehkä hakea niitä sisältäpäin eri tavoilla. Mä haluan vielä selventää, että nämä Bengtsonin tutkimukset oli siis niitä, missä energiahoitamisella parannettiin hiiriä niin niihin tartutetusta syövästä aika suurella todennäköisyydellä. Halusin selventää. Joo, eli tämä oli se, missä oli hands-on healing-menetelmä, mistä hän puhuu. Ja tosiaan niin kuin, tämä tutkimus oli semmoinen, mä kerron. Joo, kerro lyhyesti vaan, jos ei kuullut. Joo, eli se oli tämä syöpätyyppi, mitä hän tutki, niin he valitsi tarkoituksella tavallaan semmoisen syöpätyypin, joka oli hyvin tunnettu, jonka käyttäytyminen niin kuin muuten tiedettiin ja mitä kokeissa niin kuin tiedettiin, että mitä tapahtuu. Ja yli 2000 tutkimuksessa, mitä aikaisemmin oli tehty, niin yksikään hiiri ei ollut selvinnyt päivää 27 vanhemmaksi niin kuin altistuttua sille syöpätyypille. Ja nyt sitten tässä niin kuin Bengtsonin kokeissa, kun näihin hiiriin injektoitiin se syöpätyyppi, niin ensimmäistä kertaa ne hiiret parani. Ja se oli tietenkin, niin kuin, että eihän tämä nyt jotakin tässä varmaan muuta tapahtuu. Ja sitä on toistettu tosiaan tätä koetta
Ja nyt tällä hetkellä niin kuin 16 tutkimuksessa ja mä en muista kuinka monessa eri yliopistossa, mutta oli useampi yliopistossa, eri ryhmissä on niin kuin testattu tätä samaa ja samoin tuloksin. Joo, kun itse on myös ajautunut energiahoitojen pariin ja sen maailman pariin, koska on ollut itse tosi herkkä ja tunnen ihan fyysisesti niin kuin energiaa ja niin kuin, että on niin kuin ihan kehollisia tuntemuksia siihen liittyen ja sitten sitä kautta hävennyt siitä puhumista, koska se niin kuin luokitellaan just semmoiseksi huuhaaksi ja hörhöksi ja tiede väittää, että sitä ei ole olemassa, että se on uskomushoito. Mutta silloin, jos se toimii eläimillä, kuten hiirillä, niin silloin kyseessä ei voi olla uskomushoito, koska se voi hiirille uskotella. Niin siksi se on mun mielestä just niin kuin ehkä semmoinen ensimmäinen niin kuin tavallaan hyvä argumentti siihen, että jos kyseessä olisi placebo-vaikutus ja uskomushoito, niin miten se voi toimia hiirillä? Niinpä. Joo, ja näissä Bengtsonin kokeissa hän erityisesti halusi vielä, että hän opetti niin kuin ne, jotka teki sitä energiahoitoa, että hän tarkoituksella valikoi niin kuin mahdollisimman skeptisesti tähän menetelmään suhtautuvia henkilöitä, joille vaan opetettiin se menetelmä ja näiden hoitajien ei niin kuin pitänyt tai ei ollut tarpeen niin kuin uskoa siihen menetelmään. Että jos niin kuin hoitajatkaan ei usko siihen, eikä ne hiiret voisi ehkä ajatella, että ne uskoo, niin mitä siinä sitten tapahtuu. Että se on kyllä sinänsä niin kuin, just siitä uskon vaikutuksesta, että kyllä varmasti niin kuin sillä on iso merkitys, mutta että niin kuin, ei se aina tunnu, niin kuin, että se menisi niin kuin suoraviivaisesti. Mutta mä jotenkin, säkin puhuit siitä, että niin kuin miten selittää, tai vähän siitä tuosta tieteen vaikutuksesta, niin että ehkä tässäkin on kyse se, että kun meillä on se tietty malli ja meillä on se tapa niin kuin nähdä se niin kuin tavallaan sen tieteellisen materialismin kautta meidän maailmaa, niin tätä ei voi selittää sillä samalla mallilla. Että meidän pitääkin ehkä hakea niitä malleja jotain muuta kautta ja se ei tarkoita, että se olisi niin kuin väärin se meidän tapa nähdä tämä maailma, mutta että voi olla joku toinen tapa nähdä maailma, joka avaa tavallaan niin kuin eri puolelta sitä, että me katsotaan niin kuin samaa, mutta vähän eri näkökulmista. Ja niin mä oon jotenkin semmoiseen tulokseen tullut, että se ei niin kuin tarkoita sitä, että meidän nykyinen kaikki maailma, mitä me on selitetty ja miten me selitetään, että se olisi niin kuin jotenkin väärin, vaan että pitää jotenkin ehkä joitakin ilmiöitä tarkastella eri tavalla. Ja sitähän tutkiminen on, että ei niin kuin, eihän se ole sitä, että lyödään lukkoon, että tämä on nyt kaikki on selvää, koska ei kaikki ole selvää, vaan sinne voi tulla koko ajan uutta dataa. Niin. No. Miten sä selittäisit, että mitä toi niin kuin energia on ja minkä takia sillä hoitaminen toimii? Esimerkiksi muistelisin, että siinä Bengtsonin kokeessa pyöriteltiin, mäkin vähän testailin sitä, pyöriteltiin semmoisena hyrränä niin kuin positiivisia muistoja päässä ja mä vähän testailin sitä silloin, että sitten tästä tuli kyllä hyvä mieli, että mun niin kuin oma olo parani, mutta minkä takia tämmöisen niin kuin energian suuntaaminen tekee niin kuin muutoksia ihan niin kuin jollain syövän tasolla asti tai sitten niin muutenkin? Toi mun mielestä niin kuin, tässä niin kuin jotenkin tulee ehkä semmoiseen, tai mitä mä oon niin kuin huomannut, että jotenkin törmää semmoiseen niin kuin, vähän niin kuin semmoinen, että jotkut sanat, me ajatellaan, että tämä on niin kuin, tämä sana tarkoittaa tätä, mutta se ei välttämättä niin kuin riitä selittämään kaikkea. Että niin kuin mä jotenkin ajattelen esimerkiksi energiaa, niin kuin energiafysiikassa on jotain ihan erilaista kuin mitä jos me ajatellaan, että puhutaan vaikka energiasta, niin se voi olla sitä, että sä jaksat paremmin tai se voi olla niin kuin, no erilaisia asioita sen energian kanssa. Mutta sitten näissä niin kuin musta tuntuu, että siihen liittyy aika paljon asioita, että onko se välttämättä just sitä energiaa vai miten siihen liittyy se mieli ja miten vuorovaikutus ja itse asiassa Bengtson ehdotti informaatioyhteys, että se olisi niin kuin jotenkin, että pitäisi puhua informaatioyhteydestä ennemmin kuin energiahoidoista, koska se niin kuin ehkä kuvaa sitä, että siihen tarvitaan niin kuin se yhteys siihen hoidettavaan ja tavallaan se vuorovaikutus, että se on niin kuin merkityksellinen. Ja sitten siinä saattaa just kokeekin joskus, että energiahoidossa, en tiedä onko sulla, tai mä ainakin olen kokenut monesti niin kuin energiahoidossa, että niin kuin tulee jotakin semmoista samanlainen joku tieto, joku informaatio, että vaikka niin kuin tulee joku nimi mieleen, ja kun sä kerrot sen nimen, niin se saattaa olla just sille hoidettavalle joku tärkeä henkilö. Että vähän niin kuin semmoinen, että siinä muodostuu joku semmoinen yhteys ja saa niin kuin samanlaista tietoa. Mutta sitten se energia, tuohan, että väistämättä niin kuin voi huomata joskus, tai mäkin usein reikiä olen tehnyt, niin siinä on esimerkiksi yksi tunne, mitä tuntee, on niin kuin se lämmön tunne, vaikka mikä tunteet käsissä, niin kuin kädet lämpenee
ja saattaa tuntea kehossa jotakin virtauksen tunnetta. Että sehän on niin kuin, että jos sitä selittäisi, niin kyllä mä selittäisin sitä energiana, että se on jokinlaista energiaa. Mutta että jotakin niin kuin tapahtuu kehossa ja jonkunlaista energiaa, mutta että niin kuin, onko se, mikä on se merkitsevä, että se mitä tarvitaan just vai onko ne vaan niin kuin, vähän niin kuin semmoinen sivuoire, mitä tapahtuu kehossa niin kuin sen yhteyden kautta. Että varmaan siinä on aika monia asioita, mutta nyt mä vähän menin sivuurille, että niin sä kysyit siitä energiasta, miten mä selittäisin sitä. Sitä, että miten se niin kuin parantaa, miksi se parantaa se energia, niin kuin fyysisiä asioita. Eihän se aina välttämättä parannakaan. Tai tapahtuu jotakin, mutta vähän, tai se tunne on, että sä et voi, niin kuin, että hoitaja ei ole se, joka ohjaa sitä. Että sä voit esittää vain jonkun toiveen, jonkun ehkä intention, mitä sä toivoisit, että lähtee tapahtumaan. Mutta sitten niin kuin, mä oon kokenut, että niin kuin niillä eri menetelmillä, eri tekniikoilla jotenkin mielentasolla niin kuin päästetään irti siitä, että se oot niin kuin sinä, joka on se merkitsevä ja joka tekee sen, vaan että sä oot niin kuin, ehkä merkitsevä onkin just se yhteys, mikä teillä on ja sitten se, mitä siinä tapahtuu, niin tapahtuu. Mutta jotenkin se on ehkä niin kuin, että vähän niin kuin siinä purettaisiin jotakin mielen tasolla tapahtuvia jotakin rajoja tai joku semmoinen, mikä, että ehkä se, no mä ajattelin, että musta se informaatioyhteys voisi olla niin kuin hyvä, kun tavallaan se niin kuin auttaa ehkä semmoisessa, että sä saat jollakin tiedostamattomalla tasolla just sen, mitä sä tarvit. Ja toinen ei voi niin kuin, toinen on vaan se apuvälikäsi siinä, että vähän niin kuin kanava. Että just usein puhutaan, että niin kuin energiahoitaja on kanava, joka kanavoi sitä energiaa. Ja no, en mä tiedä, tulisi tässä mitään vastaan. Kyllä tässä tuli, ja itse asiassa tuo informaatioyhteys resonoi myös paljon, koska mä kuuntelin sitä sun hypertodellisuuskirjaa, mikä on tossakin esillä, ja siinä sä puhuit tästä niin kuin simulaatioteoriasta, mistä mä oon aikaisemminkin kuullut paljon, mutta mä en ole ikinä oikein alkanut perehtyä siihen sen enempää. Ja sitten sä puhuit siinä niin kuin sen yhteydessä siitä, että olisi niin kuin mahdollista, että me elettäisiin jonkinnäköisessä simulaatiossa, missä jonkinnäköinen kvanttitietokone pyörittäisi sitä todellisuutta ja se loisi meille semmoiset niin kuin raamit, minkä puitteissa toimii, ja tämä olisi niin kuin muullakin tapaa algoritminen kuin Facebookin feedien ja muidenkin. Ja puhuit siinä esimerkiksi siitä, miten noi fotonit käyttäytyy yksilöllisesti ennalta arvattomasti, mutta sitten yhdessä ne käyttäytyy niin kuin tosi johdonmukaisesti, mitä niin kuin tietokone voi selittää. Ja sitten siinä, niin kuin, että puhuit siinä yhteydessä, että se energia voisi myös olla niin kuin jonkinnäköistä informaatiota, että me niin kuin, puhuit tässä aikaisemmin, että se energia voisi niin kuin purkaa niitä jotain rajoja ja se voisi olla niin kuin se toimiva menetelmä, niin se jotenkin resonoi mua, kun mä mietin sitä, että voisiko se, niin kuin, jos se kerta toimii, niin voisiko se sitten jollain tavalla muuttaa tätä meidän informaatiokenttää, josta olisi jonkinnäköinen tietokoneen luomus tämä todellisuus. Mitä sä, siitä on kuitenkin aikaa ja jonkin verran, kun sä oot kirjoittanut se hypertodellisuus, niin mitä sä nykypäivänä ajattelet tästä? Mitä se on? Joo, siis tämä simulaatio, siis se oli mun mielestä niin kuin kiinnostavaa, koska sen kautta niin kuin voisi löytää vastauksia aika moneen semmoiseen kysymykseen, jotka niin kuin vaikka fysiikaskin on auki. Mutta mä ehkä niin kuin, mä jotenkin sinne esitin, että useinhan esitetään, niin kuin, että on niin kuin erilaisia vaihtoehtoja, että mikä sen simulaation on luonut. Ja yksi vaihtoehto, mikä musta niin kuin oli aika yllättävä ja kiinnostava, oli se, että voisi ajatella, että se on myös niin kuin tavallaan semmoisen niin kuin tietoisuuden luoma. Että on joku niin kuin semmoinen perustava tietoisuus, joka on sen niin kuin tavallaan kaiken taustalla oleva, mitä voisit selittää eri tavoilla, että mikä se tietoisuus on, mikä siellä on. Että se ei välttämättä ole mikään niin kuin korkeamman sivilisaation luoma tietokone, jossa me pyöritään täällä niin kuin hahmoina, vaan että se tietoisuuden luoma niin tuntui mun mielestä, niin kuin siinä oli jotakin sellaista kiehtovaa, että se tavallaan yhdistäisi aika monia niin kuin puolia ja sitä voisi ehkä yhdistää niin kuin jonkin uskonnonkin ja niin kuin ajatusmaailmoinkin, että sieltä löytyisi vastauksia. Mutta just esimerkiksi semmoisia niin kuin kysymyksiä, kun jotain miettinyt joskus, että kun vaikka tiedetään, että valolla on joku maksiminopeus, että minkä takia sillä valolla on se maksiminopeus, niin sitten jos sä ajattelet, että sen analogian, että onkin simulaatiota, niin jos sä ajattelet jotain pelimaailmaa, niin onhan sielläkin niin kuin tiettyjä rajoja, että miten jotkut tietyt rajat, että siellä on joku maksimi vaikka
prosessointinopeus, miten asiat toimii. Tai sitten kun puhutaan, että fysiikassa on pienin mahdollinen mitta, on Planckin vakio, semmoinen, mitä pienempää ei voi olla niin kuin mittaustarkkuuden takia, niin sekin voisi tarkoittaa, että no se on ehkä se pikselikoko siinä simulaatiossa, että sen pienempää ei voi olla siinä. Mutta se oli musta kiinnostavaa ja kyllä mä edelleen olen sitä mieltä, että siinä on, että eihän me välttämättä koskaan saada tietää, että eletäänkö me simulaatiossa, mutta on semmoisia, että sieltä löytyy aika kiinnostavia semmoisia vastauksia, jotka vois selittää monia asioita. Että se on ihan kiinnostava kyllä. Mutta se ei välttämättä monesti ajattele, että simulaatiot se on jotakin pelottavaa ja että joku, joka hallitsee sua, mutta sitten toisaalta sen kautta voi löytää semmoisia vapauttakin, että on tiettyjä asioita, että sä voit vaikuttaa, että se ei ole ennalta määrätty, että nämä asiat menee näin, vaan että on tietyt, että sä pystyt itse vaikuttaa ja on vapaus valita. Vähän niin kuin Matrix-elokuvassa ylipäätään se ajatus siitä, että tämä maailma tai tämä simulaatio kautta systeemi, missä me eletään, niin siinä on tiettyjä lainalaisuuksia ja tiettyjä juttuja, joihin justiin pystyy vaikuttaa sillä omalla intentiolla. Ja sitten sä voit ratkaista vähän sitä mysteeriä ja kräkätä matriksia auki ja sitä kautta huomata, että okei, wow, että täällä voikin pelata tällä kentällä laajemmin. Niin, joo. Joo, toi on tosi mielenkiintoinen. Mä ainakin joskus lukenut, että ihan on tullut sellaisia kaikissa näissä tämmöisissä tieteenkuvalehdissä ja tämän kaltaisissakin julkaisuissa on tullut sitä, että ihan maailmantason fyysikot on päätynyt siihen, että maailma on hyvin simulaation kaltainen. Että se on oikeasti ihan semmoinen globaali kysymys, että onko tämä, eletäänkö me, tämä on ihan simulaatio tämä koko homma. Että se ei ole silleen vaan minkään yksittäisen ihmisen ajatus, vaan että ihan, että mitenkä fysiikka sitten tukee tuollaista ajatusta, tai miten sä päädyit tavallaan siihen, että toi on oikeasti todennäköinen, tai että siinä on oikeasti viitteitä siihen? No, mua kiinnostaa just se, siis itse asiassa fysiikassa vähän pidetään ehkä sitä simulaatiota, että se on vähän sitä semmoista tai että fiktiota, että ei välttämättä siihen oteta kantaa. Mutta sitten mua kiinnostaa just lähestyä monia semmoisia, tai ottaa semmoisia aiheita, että mitä mä sitten oikeasti voisin sanoa tästä, että mitä tämä voisi tarkoittaa meille. Ja sitten kun sitä yhdistää niihin kysymyksiin, mitä me ei tiedetä, niin sieltä vetää yhteen erilaisia langanpäitä, niin se on aika jännä, että sieltä löytyy niitä semmoisia, itselle tuntuu, että löytyy vastauksia. Mutta onhan just tätä simulaatiota tosiaan, tai että se on aika monessa yhteydessä nykyisin otettu esiin ja aika semmoinen suosittukin. Mutta usein siitä otetaan just tavallaan, että se on semmoinen, no, että on joku, joka tavallaan hallitsee, joku tavallaan, että se ei ole että sieltä puuttuu tavallaan tietty vapaus ja sitten ehkä tulee semmoinen tunne, että se on jotakin pelottavaa. Musta eliitti niin, tai joku. Niin, että sä oot joku ohjelmoinut ja nämä asiat tapahtuu ja että sä et voi valita asioita, mutta että sitten musta tuntuu, että mua kiinnosti se, että oli esitetty semmoisia malleja, joissa voisi yhdistää sen siihen vapauteenkin, että sä pystyt tekemään jotakin tiettyjä valintoja. Ja sitten jos ajattelee, just ajattelee vaikka joku Minecraft tai joku tämmöinen, että missä on tietyt peli, jossa on tietyt puitteet olemassa, että on jotakin asioita, mitä on ennalta olemassa, että on tavallaan se maailma ja sen lainalaisuudet, tai minkälaisia sääntöjä siellä vaikka noudatetaan, niin ne on olemassa. Että sä voit vaikka hypätä, mutta kun sä hyppää, niin sä et pysty hyppää kuuhun asti, vaan mutta että on tiettyjä tavallaan semmoisia juttuja, mitä sä pystyt tekemään. Tai ehkä voi hypätä kuuhunkin, mutta jos oikein yrittää sillä mielenvoimalla. Mutta että jännä vähän semmoisia ehkä ajatuskokeetkin tehdä, että ei noudata liikaa semmoista tiettyjä raameja, miten asiat sanotaan, että ne on, mutta voi kokeilla semmoista, voisiko tämä nyt olla se, mikä toimisi. Toi on ihan mielenkiintoinen ajattelu, kun monesti kanssa voi ajatella, että elämä on peli, ja mäkin koitan jossain kohdin elämää aina ajatella sitä pelinä. Ja muista, olikohan se sun kanssa jossain kirjoissa, kun sä puhuit kanssa aikaisemmin siitä, että sille
energiahoitamisella voi tietyllä tavalla rikkoa tai limiittejä, niin sitten vaikka että on ollut jotain niin kuin juoksuennätyksiä, mitä on ajateltu, että on mahdotonta juosta vaikka maili johonkin tiettyyn aikaan, mutta sitten kun joku juoksee sen, niin sitten se tavallaan tietoisuuslimiitti on rikottu ja sitten yhtäkkiä niin sitten tulee yhtäkkiä niitä samalla tavalla rikotaan sitä ennätystä. Niin, että jotenkin just niitä uskomuksia ja patterneja, että kun meidän mielihän just, tosi paljon itselle tullut vastaan noissa omalla parantumisen polulla tullut vastaan just tämä uskomusten voima, että meillä on niitä sekä haitallisia että positiivisia uskomuksia, mikä oikeasti rajoittaa meidän kehon toimintoja, meidän mielen toimintoja, meidän uskomuksia, jos vaikka ajattelee, että mä en pysty juoksemaan tiettyä määrää verrattuna siihen, että jos se pystytään purkaa ja sä yhtäkkiä näin, niin sitten sun keho pystyy ylittämään sen, koska se ikään kuin se uskomus antaa niitä käskyjä, vähän ohjelmointeja sille keholle. Että se on tietokoneelle, että tietokone antaa ohjelmointeja, niin keho tottelee niitä uskomusten antamia ohjelmointeja, niin joo, toi on mielenkiintoinen. Mutta sitten mä mietin sitä, kun mä kävin joskus itse näitä erilaisia just energiahoitokursseja justiin, kävin reikijuttuja ja sitten Suomen energiahoitajien muutamia, ja siellä puhuttiin siitä, että minkä takia vaikka energiahoidolla pystyisi parantamaan fyysisiä juttuja, että se perustuisi siihen, että että stressi sulkee tiettyjä soluja tai solujen toimintaa, ja sitten se energiahoito pystyisi aktivoimaan niitä mitokondrioita kehossa tai ylipäätään aktivoimaan ikään kuin niitä soluja uudelleen, auttaa sitä elinvoiman kulkua siellä kehossa uudelleen, jolloin keho itse parantaa sen sairauden. Että se ei ole just kyse siitä, että se energiahoitaja nyt parantaa sen sairauden, vaan sen ihmisen oma keho parantaa sen sairauden, mutta se vaan saa sen hoitajan kautta elinvoimaa lisää siihen prosessiin. Että onko sulle tuommoinen tuttu teoria? Tai Joo, mä tuommoistakin on kuullut, joo. Mä ajattelen, että varmaan tapahtuu aika monella tasolla, että ei ole ehkä yhtä, tämä olisi välttämättä yksi selitysmalli sille, että miten se tapahtui. Oikein, ihan vettä tuli. Joo, mutta mä ajattelen, että se on ehkä sitä, että just se vesi saattaa olla yksi kanssa, mistä löytyy aika kiinnostavia puolia, että miten me vaikutetaan just ajatuksilla, tunteilla, miten me voidaan vaikka vaikuttaa veteenkin ja materiaaliseen maailmaankin jopa. Mutta että mä ajattelen, että siinä saattaa olla, että on helpompi vaikuttaa joihinkin semmoiseen, mitkä on aika samankaltaisia kuin mitä vaikka meissä itsessä. Että vesi on tavallaan vähän malli kanssa meistä. Mutta just toi ne solut, että mitä soluissa tapahtuu, niin että onhan tehty erilaisia kokeitakin sieltä, miten energiahoitaminen, miten se vaikuttaa soluissa ja miten erilaisia erilaiset vaikka kasvit, että kasveja on aika helppo tutkia, että rakentaa erilaisia ryhmiä, mitä hoidetaan ja toisia ei hoideta ja tehdä kaksoissokkotutkimuksia niille ja niitä on tutkittu aika monta vuosikymmentäkin, että mitä tapahtuu kasveissa. Mutta joo, että mikä on se, ehkä semmoista ei vielä ole sitä yksittäistä ehkä selitystä, että mikä on se todella, joka sen laukaisee, että tapahtuu jotakin asioita. Ja että toimiiko se sama, tai vaikuttaa siltä, että se sama ei toimi aina kaikissa samalla tavalla. Että, aivan. Että joillakin se on eri tavalla tapahtuvaa. Joo, mä kuuntelin joskus oliko se Maailmanpuu-podcastissa, missä sä olit, ja sit sä siinä avasit just näitä tutkimuksia, mitä energiahoidoista on vaikka just tehty, ja sitten sitä, että siellä on tullut näitä viitteitä siihen, että se oikeasti olisi toimiva, ja sitä kautta toivoisi, että siitä tulisi vähän tai että sä, muista sanoiko jotenkin, että sä oletit, että siitä tulisi enemmän semmoinen vähän kohu, että ihmiset olisivat, että vau, että ne kiinnostuisi siitä aiheesta, mutta sitten se asia itse asiassa vaiettiin kuoliaksi tiedemaailman keskuudessa. Että jotenkin toikin kiinnostaa mua aiheena, että okei, että me ei tunneta tuota teemaa vielä ja sitä tarvitsisi tutkia lisää, mutta meillä on jo viitteitä siitä, että siinä voisi olla jotain, mikä voisi vaikka parantaa ja auttaa ihmisiä ja vähentää kärsimystä ja tuoda jotain uutta ja kaikkea. Mutta miksi edelleen, tai miksi sä koet, että se sitä asiasta ei ole tullut niin isoa positiivista kohua, vaan että se vähän ikään kuin vaietaan. Niin. Ja hyssytellään. Niin nämä oli itse asiassa just niitä Bengtsonin tutkimuksia, niitä hiirikokeita, että hän on monessa konferensseissa monissa paikoissa esittänyt niitä
omia kokeita ja tutkimusten tuloksia ja niille just käy aina se sama ilmiö tuntuu, että kun hän niistä kertoo, niin että okei, kukaan ei oikeastaan osaa sanoa sit siihen, mitä se vaan niin kuin jotenkin jää. Että okei, että tämmöinen. Mutta se, että minkä takia niin tapahtuu, niin ehkä se on myös ehkä osaksi sitä, että niin kuin, koska se mitä, että kun ajattelee, että me vaikka etittäisiin niin kuin lääkettä johonkin, niin me usein ajatellaan, että, niin kuin, että löytyy joku lääkekapseli, joka niin kuin hoitaa ja vaikuttaa ja tämä on nyt se ratkaisu, että se tulee tavallaan jostakin ulkopuolelta se meidän vastaus. Mutta sitten, niin kuin, että jos se olisikin jotakin tällaista, että niin kuin, no niin kuin vaikka, että vedessä voisi olla jotakin parantavaa tai että vesi voisi olla se, niin kuin, että me hoidetaan vettä ja sitten sä juot sitä vettä ja vesi parantaa sut, niin sitten sä että ei, tämä nyt voi olla näin yksinkertaista, että pakkohan siinä on jotain muuta olla. Tai just niin kuin energiahoito, että sä voisitkin niin kuin hoitaa käsillä ja niin kuin, tai vaikka itse jopa hoitaa itseäsi, niin sehän on jotenkin ihan vastoin ehkä sen, miten me ajatellaan, että asiat toimii. Ja ehkä siinä on niin kuin osaksi sekin, että, niin kuin, että jos se on niin kuin täysin vastoin sitä, mitä ajattelisit, että se on, niin se on niin vaikea jotenkin, että jos tämä toimii näin, niin ehkä siinä sitten tulee tavallaan sellainen reaktio, että, niin kuin, että jos nämä asiat toimii näin, niin sitten ehkä tämäkään ei toimi, että rupeaa ehkä menee siltä omalta elämältäkin pohjaa, että, niin kuin, että tavallaan niin monilla asia lähtee muuttumaan, että kyllä mä ainakin ajattelen, että silloin kun mä itse tutustuin vaikka energiahoitoihin, niin kyllä se niin kuin aika pitkälle mun reaktio oli, että ei tämä ole niin kuin mahdollista. Että tämä on niin kuin, että just ne Bengtsonin tutkimukset, niin ne olisi ollut tosi helppo niin kuin vaan jättää, että tämä on nyt niin kuin vaan tämmöinen yksittäinen juttu ja että on täysin eri kuin mitä muualta kuulee asioita. Mutta sitten kun ajattelee, niin kuin, että miten monesti, niin kuin, että jostakinhan ne lähtee ne asiat, kun asiat niin kuin muuttuu ja löytyy jotakin uutta. Ja monet tutkijathan on kohdannut niin kuin sama, että kun on esittänyt jotakin, joka on niin kuin ihan täysin vastaa sitä, mitä niin kuin muuten ajatellaan asioista, niin onhan ne tyrmätty, että niin kuin vaikka Galileo vaikka tulee mieleen, joka niin kuin tuomittiin niin kuin arestiin koko loppuelämäkseen, kun hän niin kuin esitti jotakin ihan erilaista kuin mitä kirkko vaikka silloin hyväksyi, koska kirkko saneli silloin niin täysin jotenkin se, mitä ajatellaan. Ja eikö Kopernikus? Kuka se, joka tuomittiin kuolemaankin ja mitä kaikkea? No niin, on näitä niin kuin monia. Että aina kun sä tuot jotain uutta, niin kaikki on silleen, heljaa. Niin. Mistä sä uskot, että se silleen johtuu, tai miten sä oot kohdannut, ootko sä kohdannut sitä, että kun sä oot kuitenkin tuossa maailmassa ja sit sä oot myös niin kuin vähän niin kuin näissä kahdessa, niin ootko sä kohdannut sitä, että sua on vähätelty tai pidetty hörhönä? Tai? No varmaan niitä, jotka pitää hörhönä, mutta mä ajattelen, niin kuin, no siis se mitä mä oon niin kuin, mä ajatellut, niin kuin, että mä haluaisin oikeastaan, niin kuin, tai sen takia mä esimerkiksi kirjoitin sitä kvanttifysiikasta energiahoitoihin, niistä mun energiahoitokokemuksista ja siitä, mitä, niin kuin, miten mä selittäisin, mitä mä voisin ajatella, että sieltä tieteestä, minkälaisia vastauksia voisi löytyä. Koska kyllä me tiedetään, että on kokemuksia, on erilaisia ilmiöitä, mutta jos ei me osata selittää niitä, niin onhan meidän maailma sitten jotenkin puutteellinen, että jos me ei osata selittää sitä ja ei meidän tiedekään ole valmis, ei se tiedä kaikkia asioita, niin silloinhan, tai mitä pitäisi tehdä, että pitäisi just nostaa esiin niitä kysymyksiä ja kysyä, että niin kuin mitä tämä tarkoittaa, mikä se on. Ja mä en oikeastaan, niin kuin, tai mä oon ehkä enemmänkin sit löytänyt niin kuin sen kautta, että mä oon kirjoittanut noista kirjoista, niin on löytänyt niitä tutkijoita, jotka kanssa niin kuin aika pitkälle pohtii asioita. Että Suomessakin on tosi paljon semmoisia niin kuin piirejä, joissa niin kuin, no vaikka niin kuin luonnonfilosofiankin liittyen, jossa niin kuin pohditaan asioita ja mitä se voisi tarkoittaa. Ja niin kuin, että on tärkeääkin niin kuin nostaa, että kun ei se tiede ole tosiaan valmis ja niin kuin, että meidän pitää niin kuin yrittää ymmärtää, että mutta on varmasti niitä, jotka niin kuin ei ymmärrä. Ja eikä mun mielestä, ei mun tarkoitus olekaan, niin kuin, että mä nyt kääntäisin kaikki ajatukset, vaan niin kuin ehkä nostaa esiin, että jos haluaa niin kuin tutustua aiheisiin. Ja tavallaan mä ajattelen, että niin kuin me ollaan täällä jotenkin semmoisella tutkimusmatkalla tää meidän elämässä, että meidän pitäisi niin kuin oppia ymmärtää, että ei mun kuulu niin kuin noudattaa samaa kaavaa, vaan ehkä niin kuin oppia uusia asioita ja niin kuin että löytää semmoisia, mikä tuntuu, että niin kuin, mistä mä löydän sen niin kuin totuuden tai todellisuuden, niin kuin, mikä on niin kuin, no mikä se mun tehtävä on täällä vaikka. Että kyllä mä niin kuin haluaisin, että
Kyllä mä luulen, että kaikki jossain vaiheessa elämää niin kuin miettii myös sitä, että niin kuin, miksi me ollaan täällä ja mikä on tämä, mitä tämä kaikki on. Sä puhuit aikaisemmin siitä, että sä kiinnostuit opiskelemaan fysiikkaa alun perin. Sen takia, että sä halusit tutkia elämän perusrakennetta ja selvittää tämän maailman mysteeriä. Niin koet sä nyt, että kun sä oot avautunut näille energiahoidoille ja veden tutkimiselle ja hypertodellisuudelle ynnä muille, että sun jonkinlainen ymmärrys tästä maailmasta on lisääntynyt vai onko epävarmuus lisääntynyt? Kyllä mä ajattelin, että mä oon moneen asiaan saanut vastauksia. Että kyllä mutta sitten kyllä niitä tulee lisää. Että just mä ajattelen, että kun mä kirjoitin siitä hypertodellisuudesta todellisuuskirjan, niin silloin musta tuntui, että moni asia, no vaikka sen simulaationkin kautta ja monien muiden, mitä me vaikka tiedetään meidän todellisuudesta, niin niitä yhdistelemällä niin löytyy jotakin vastauksia. Mutta sitten just tavallaan siinäkin mä sit päädyin siihen, että meidän pitäisikin just ymmärtää meitä itseämme. Ja sitten mulla alkoi just tulla siihen veteen liittyviä niitä asioita, että mitä se vesi sitten oikeasti. Että kun meistä niin iso osa on vettä ja me ei vettäkään ymmärretä täysin, ja sitten mä kiinnostuin sit veden tutkimuksesta, mutta tavallaan kun johonkin asiaan löytyy vastaus, niin sitten sen alta taas paljastuu joku uusi juttu, että okei, me ei tätäkään ymmärretä. Ja tämä oikeastaan sama kävi niissä energiahoidoissa, että sitten niissä niin sit löytyy, että just se, että me ei vaikka tietoisuuttakaan ymmärretä, että mitä se meidän tietoisuus, että siitäkään ei ole yhtä yhtenäistä näkemystä. Ja tämä sama oikeastaan liittyy sitten siihen todellisuuteenkin, että meillä on kuva meidän materiaalisesta maailmasta, jonkunlainen kuva, mutta sitten se, että ketä me itse ollaan siinä todellisuudessa, niin sitäkään ei, että mitä se on se mieli ja tietoisuus, niin niitäkään sen yhdistäminen siihen materiaaliseen maailmaan. Mutta en tiedä, katsotaan mitä seuraavaksi tulee. No. Kuulostaa, että sun persoonalla on ollut jossain määrin ehkä sitä, kun mä mietin, että millaista sun siirtymä on ollut tuolta kovan fysiikan tieteen maailmasta tänne rajamaille, missä käsitellään just energiaa ynnä muuta. Voisin kuvitella, että mua kiinnostaa tietää, että miten sut on otettu vaikka vastaan tiedeyhteisössä ja miten sä oot itse kokenut sen siirtymän. Mutta ehkä mä kysyn siitä kuitenkin, vaikka kuulostaa ehkä siltä, että se on ehkä sulle jossain määrin ollut luontaista. Joo, siis mä ajattelen, että ehkä mä oon ollut aina sitten jotenkin siellä, siis ehkä tieteen rajamailla tai jotenkin, että ehkä se haluaa ymmärtää. Ja sitten mä oon jotenkin ehkä vaan sukeltanut koko ajan syvemmälle tavallaan siinä, että asioita, jotka, että tämä kerros, mä ymmärrän, tai ehkä tästä ymmärrän jotakin osia ja sitten mutta mitä mun pitää vielä ymmärtää, mutta miten mut on kohdattu, niin sitten sä kysyit sitä. No niin kuin mä sanoinkin, että jossakin vaiheessa, silloin kun mä kirjoitin sitä mun kvanttifysiikasta energiahoitoihin kirjaa, niin silloin tuntui, että mä en oikeastaan Suomesta paljon tiennyt niitä, jotka tekis töitä vaikka yhdistäen sitä tiedettä ja mieleen liittyviä asioita, että maailmalta tiesin muuten ja silloin oli aika paljon yhteyksissä sit vaikka vastaavia kaikki instituutteihin, mitä oli Amerikassa. Mutta sitten sen kautta mä sitten löysin tavallaan kanssa niitä luonnonfilosofian tutkijoita kanssa Suomessa, että on niitä paljon semmoisia, että tavallaan musta tuntuu, että mä oon enemmän saanut sen kautta, että mä oon itse avautunut enemmän ja lähtenyt tekemään semmoisia asioita, joita mä tunnen, että mun jotenkin sydämestäni mun kuuluu tehdä. Että mä oon saanut sillä enemmän kuin mä oon menettänyt. Ehkä niin. Niin, se lopulta yleensä menee. Niin. Seuraa omaa sitä kutsua, niin ensin voi olla silleen vähän semmoinen testivaihe, että apua, että mä joudun vähän nyt rikkomaan jotain totuttua, mutta sitten sieltä alkaakin tulla yhtäkkiä niitä tyyppejä, jotka on sua vastassa siellä samalla suunnalla. Joo. Voittaisi tuosta Veden mysteeristä, joka on sun uusin kirja, niin kysyy, että miten sä, kun sä sanoit, että sieltä kaiken alta yhtäkkiä alkoi paljastua se veden, miten sä päädyit tavallaan just nimenomaan veteen? Niin. Että mistä se sukellus alkoi? No joo, siis mä ajattelin, kun mä olin siitä todellisuudesta kirjoittanut, niin mä ajattelin, että se on niin iso aihe, että joku vähän pienempi, että jos mä kirjoitan jotakin, niin mä kirjoitan sitten että jostakin vähän pienemmästä aiheesta. Ja sitten mä ajattelin, kun mä kuuntelen sitä, että mikä on sitten se, mitä mun kuuluisi. Että kun mä tiesin tavallaan, että mulla oli se tunne sen kirjan lopussa, että
kun olin sen todellisuuskirjan kirjoittanut, että, niin kuin, että jotenkin se liittyy niin kuin muun itseeni. Että mä muistan, mä kirjoitin sinne semmoisen lauseen, että se oleva, jonka ymmärrystä haet, olet sinä itse. Ja sitten niitä alkoi tulemaan semmoisia, no siihen veteen liittyviä erilaisia juttuja, että mä aloin nähdä niin kuin aika paljon vesiunia ja jotakin tuli muistojakin mieleen siitä, mitä mä oon pienenä pelännyt vettä ja niin kuin erilaisia asioita. Sitten mä itse asiassa niin kuin jossain vaiheessa tuli mieleen sekin, että niin kuin mä silloin, kun mä olin mun väitöskirjan tehnyt, niin siinä ryhmässä, missä mä tein tutkimusta, niin siinä tutkittiin myös vettä ja mallinnettiin vettä ja niin kuin, että yritettiin hakea niin kuin sitä, että miten vesi toimii erilaisissa ympäristössä, niin miten se vuorovaikuttaa eri molekyylien kanssa ja sitten oikeastaan se ratkaiseva oli sitten, miten nämä kaikki sitten, että kun niitä vesijuttuja rupesi tulemaan niin eri suunnasta, niin me oltiin niin kuin perheen kanssa sitten oltiin Ruotsin risteilyllä ja sitten siellä oli ihan hirveä myrsky ja mä voin niin tosi huonosti siellä ja mä jonkun yön sitten valvoin, tai no palumatkaa sitten valvoin koko yön ja sitten mulla niin kuin alkoi tulemaan niitä tavallaan semmoisia kaikkea siihen veteen liittyviä asioita ja sitten se pelko tavallaan, kun musta on niin kuin, mä oon itse aina ajatellut se, että jos mä kohtaan jonkun pelon, niin mun pitää niin kuin kohdata se pelko ja että niin kuin tavallaan käsitellä se ja purkaa. Ja sitten kun se vesi tuli niin vahvasti, ja sitten mä niin kuin yritin sitä, niin kuin, tai mä lähdin sitä sitten niin kuin, että hakemaan, että minkä takia, miksi se vesipelko tulee niin vahvasti. Ja sitten mä jotenkin ymmärsin kaiken sen, niin kuin, että mä niin kuin yritän tavallaan hallita monia asioita. Ja sitten kun vesihan ajattelee, että kun vesi on, niin kuin, että sä et pysty niin kuin vettä. No kyllä se tuossa lasissa pysyy, mutta tavallaan se on niin tavallaan semmoista erilaista ja siinä on se virtaus ja kaikki se, niin kuin mitä veteen liittyy. Ja mä jotenkin koen, että, niin kuin, että se vesi alkoi niin kuin jotenkin näyttäytyä mulle tavallaan, että se on se mun jonkunlainen niin kuin semmoinen henkinen opettaja ja mun pitäisi nyt oikeasti kuunnella, että minne se lähtee johtamaan. Ja sitten mä törmäsin taas tutkimuksiin ja kaikkea siihen, mitä vedestä on tutkittu ja miten vaikka monet vesitutkijat on niin kuin, minkälaisia vaiheita he on kohdannut ja miten monet heidätkin on tyrmätty monessa, että kun he on esittänyt jotakin uudenlaisia ajatuksia veteen liittyen. Ja sitten mä aloin niin kuin lähestyä kirjoittamaan niitä asioita ylös ja vähän semmoisessa, että virtauksessa menemään, että minne se johdattaa, että mikä on sitten se seuraava asia, mitä sieltä tulee niin kuin veden kautta vastaan. Jos sä tiivistäisit tavallaan niin kuin sellaisia niin kuin sulle mielenkiintoisia juttuja, mitä selvisi ton prosessin aikana vedestä, niin kuin jos sä olisit jotain yksittäisiä kertoo helmiä sieltä matkalla. Joo. No siis aika pitkään aluksi niin kuin, mulla jotenkin tuntuu, että ominaista niin kuin se, että mä lähestyn niin kuin sen tieteen kautta ekan. Mutta sitten ehkä se isoin juttu, niin kuin, että tuntui se, että tavallaan ne henkilökohtaisemmat niin kuin kokemukset, mihin musta tuntuu, että mitä yhä enemmän sitten mentiin niin kuin syvemmälle siinä matkalla, että tavallaan semmoinen, mä ajattelin, niin kuin, että sieltä, niin kuin, että kun mä uskallan mennä niihin syviin vesiin, niin sit sieltä löytyy ne tavallaan, mikä avaa sitä. Että jotakin semmoisia niin kuin tuntuu, että mä eri kautta niin kuin hoidin jotenkin, käsittelin ehkä semmoisia jopa niin kuin tuntuu, että, niin kuin, että mitä mun vaikka suvussa oli sukupolvien kautta jotakin erilaisia veteen liittyviä asioita, niin kuin, että tuntuu, että mä jotenkin koen, että mä jotenkin hoidin kaikkia niitä mun aikaisempia esivanhempiakin jopa siinä. Mutta että se oli niin kuin eri kautta tuntuu, että sitä vettä niin kuin alkaa lähestyä, että toisaalta sieltä tieteen kautta, mutta kun sitten on kaikkea sitä, mitä vaikka metafysiikaskin tiedetään vedessä ja just ne unet, että miten ne unet alkoi jotenkin kanssa, että mä aloin kerätä ylös kanssa semmoisia niin kuin unissa olevia jotakin symboleita, että minkä takia mä vaikka näen nyt tulvivista vesistä niin kuin unta niin usein tai mitä se on se. Et kun niitähän on paljon semmoisia niin kuin vaikka veteen liittyviä asioita, on tavallaan semmoisia symboleja, jotka on niin kuin aika kollektiivisia, että mitä monet niin kuin kokee ja yhdistää niin kuin johonkin, no muissakin asioissa, mutta vedessäkin on niitä, mitkä on niin kuin, tuntuu, että ne yhdistää niin kuin montaa. Mitä nämä sun kaikki matkat on antanut sulle omalle itsellesi? Mitä sä oot saanut niinku irti elämään? Esimerkiksi vaikka niinku ilojen tai muun tämmöisen kautta? Miten? No musta tuntuu, että se on vähän niin kuin semmoinen, niin kuin mä sanoin, että on vähän semmoinen niin kuin tutkimusmatkalla. Mä koen, niin kuin, että mulle kun mä kirjoitan, niin mä en
se ei ole tavallaan semmoinen pintaraapasu, että mä kirjoitanpa tästä nyt kirjaa, vaan musta tuntuu, että mä oikeasti menen niin kuin siihen koko mun niin kuin kaikella, että mun kehokin, niin kuin, että nyt esimerkiksi niin kuin tämänkin kirjan kanssa tuntuu, että niin kuin mä oon sitten ihan niin kuin kehollisestikin työstänyt sitä niin kuin, että paljon, mutta se on niin kuin semmoinen kokonaisvaltainen jotenkin, että musta tuntuu, että mä niin kuin löydän merkityksiä asioille, ja että se on niin kuin semmoinen, niin, että on se niin kuin tutkimusmatka, josta mä niin kuin, sieltä löytyy joku semmoinen niin kuin vastaus, joku semmoinen helmi, jonka mä ehkä sitten voin niin kuin jotenkin, ja sitä mä oikeastaan toivon, niin kuin, että, ja on monet tai kuulukin, että, niin kuin, että voi olla, että no siellä on aika paljon asioita mun kirjoissa, mutta sitten niin kuin, että löytänyt jonkun semmoisen jutun tai että ei välttämättä ole aina lukenut kokonaankaan niin kuin alusta loppuun, vaan että on saattanut niin kuin mennä johonkin lukuun ja sitten on löytänyt sieltä sen että. Ja mulle itselle käy myös niitä, että mä niin kuin välillä, kun mä avaan ton kirjan, mä löydän sen vastauksen sieltä. Että ne on vähän mulle semmoisia, en mä tiedä mitä, että joku semmoinen niin kuin vastauskirja, että ehkä se on myös siihen simulaatioon liittyvää juttua, että jotkut asiat, niin ehkä se on jossakin tässä niin kuin ne löytyy. Että ei ole niin kuin sattumaa, vaan ne asiat on jotenkin tässä olemassa jo koodattuna jotenkin tai muuta. Vaikutat myös tosi elinvoimasta mulle. Tuntuu, että tuo tosi paljon merkitystä kans elämään toi. Joo, se on kyllä totta. Joo. Tutkiminen eri näkökulmista. Niin. No. Joo, se oli mielenkiintoinen, kun siinä oli siitä, että medusalla ei ole tosiaan aivoja eikä sydäntä ja se on joku 98% vettä. Siis silleen, että se on niin melkein kokonaan vettä ja se on vaan semmoinen muutaman molekyylikerroksen pussukka. Niin sit, että miten se silti voi niin kuin just niin kuin osata toimia ihan ja löytää takaisin kotiin ja mitä kaikkea niin kuin tällaista. Että se silti on tietoinen olento, joka reagoi ja kaikkea tämmöistä, vaikka sillä ei ole aivoja eikä sydäntä ja näin. Niin se on jotenkin mielenkiintoinen ajatus. Ja muutenkin koko valtameri, että eihän me tunneta meidän meristä niin kuin ihan muutama prosentti. Että siellä on paljon elämänmuotoja, mitä me ei ole koskaan nähtykään tai ei tiedetä ja että se on ihan oikeasti niin kuin mysteeri, niin kuin, että me eletään planeetalla, joka on suurimmaksi osaksi vettä. Me ollaan suurimmaksi osaksi vettä. Siellä meressä on itsessään vaikka mitä me ei ole, mistä me ei niin tiedetä. Niin jotenkin jännä, että en mä tiedä. Tämmöinen joku ajatus, mikä itsellä vaan oman lapsesta asti on ollut silleen, että miksi me ollaan niin kiinnostuneita niin kuin asuttamaan jotain Marsia tai vaikka sekin on siistiä tutkia avaruutta, mutta se, että me ei tunneta edes tätä planeettaa, missä me ollaan, eikä edes itseämme. Ja sitten me ollaan niin kuin jossain luomassa virtuaalitodellisuutta, joka olisi jotenkin mielenkiintoisempi, vaikka jotain tämmöistä. Joo, että on tosi ihanaa, että joku menee tuollaisten tavallaan tosi perusjuttujen äärelle ja muistuttaa sitä, että hei, mehän ei tunneta edes näitä perusasioita jotenkin, niin se siitä kyllä niin kuin propsit. Joo, kun se on musta jännä, niin kuin, no siis onhan avaruudessa on vähän samaa kuin siellä niin kuin vedessä, että se on samalla tavalla sitä syvää ja semmoista mystistä ja just se medusa on mun mielestä niin jännä, että siinäkin niin kuin selitetään just sitä, että miten se tieto kulkee, niin sitähän selitetään niin hermoverkoilla, että siellä on niitä hermosoluja, jotka niiden verkosto, että se niin kuin välittää tietoa niiden kautta, mutta se ei kuitenkaan sen hermoverkkojen kautta ei pystytä selittämään, että miten se tieto välittyy sitten tavallaan niin kuin vaikka elimistä toiseen tai että niin kuin kaikkea sitä tiedonkulkua ei pystytä selittämään niiden hermoverkkojen kautta. Ja sitten kun ajattelee, että miten iso osa siitä medusasta on sitä vettä, että voisiko se ollakin sitten oikeasti se vesi, joka niin kuin on se, mitä kautta se tieto välittyy. Mutta kun meillä on tavallaan niin kuin semmoinen malli, että me selitetään sen hermoverkkojen kautta, että se on se niin kuin tapa nähdä se tiedon kulku. Mutta pitäisikö se ajatellakin niin, että se vesi onkin oikeasti se, jota se nyt on lähes täysin, jonka kautta se tieto välittyy. Ja eikö vesi voi varastoida just muistia ja ylipäätään, niin kuin, että se niin kuin, ja sit se on reaktiivinen tunnetiloihin ja juttuihin. Just, vaikka Intiassa on pitkät perinteet veden siunaamisesta ja tuollaisesta, että niin kuin vettä on käytetty nimenomaan, niin kuin, että se on oikeasti, että se miten sä
millä tunteilla se, niin sama itse asiassa noissa Etelä-Amerikan traditioissa, seremoniakulttuurissa, monissa muissa, niin on justiin tämä, että vesi siunataan ja sitten se annetaan ihmisille. Mitä sä näet, että veden siunaamisessa tapahtuu? Joo, siis nämäkin on, kun tiedetään, että on niitä paikkoja, missä se vesi on erilaista ja niitäkin on tutkittu sitä, että millä tavalla se on ja minkälaista se vesi on. Mutta että mitä siinä tapahtuu? No se vähän sivuttiin jotenkin sitä, että sitä, miten me vaikutetaan meidän todellisuuteen, niin vesissäkin, no se on musta siinä oikeastaan tosi hyvin nähtävissä se, että meidän ajatuksilla ja tunteilla on vaikutusta ja että se vesi muuttuukin sen kautta, että miten me muodostetaan sitä yhteyttä, että niitäkin on tutkittu ja just hoidettu vaikka vettä ja on mitattu tai todettu se, että se veden rakenne muuttuu siinä, että sen energiahoidon kautta sen sidoskulma muuttuu ja oliko joku sidospituuskin muuttui sen vetyhappisidoksen sidospituus. Että tavallaan ja siinä tapahtui, että se muutos oli pysyvä vieläkin, että se oli aika pieni. Pelkästään riitti oikeastaan se vuorovaikutus siihen veteen, niin tapahtui se, että se muuttuu. Että että me saadaan aikaan tavallaan muutos ja se, mitäköhän sä kysyit? Mitä sä näet fysikaalisesti tai tälleen veden siunaamisessa? Veden siunaamisessa. Niin, että mitä siinä tapahtuu tavallaan? Joo, no siinäkin mun mielestä mä ajattelen, että se on varmasti se, että se yhteys siihen, että me vahvistetaan sitä yhteyttä. Mutta sittenhän on erilaisia, vähän riippuen siitä, että missä kulttuurissa, miten se tehdään se siunaaminen. Mutta siinä mä ajattelin kanssa, että se on vähän niin kuin, että on semmoinen koekin itse asiassa, missä tutkittiin sitä, että miten vaikka etäisyyden päästä vaikutetaan veteen. Mutta tässäkin niin mä ajattelisin, että ehkä se on sitä, että se vähän jollakin tapaa voisi selittää, että meidän se vesi keskustelee sen toisen veden kanssa, että se yhteys jotenkin muodostuu siinä, se vuorovaikutus. Mutta se on nähtävissä siinä ihan, että jos sitä hoidetaan, niin se muuttuu sen rakennekin siinä vedessä. Mutta sekin on varmasti sitä, että vaan se yhteyden hakeminen, että miten se tapahtuu siihen veteen. Ja se ei välttämättä tapahtu ainoastaan sen kautta, että me ajatellaan, vaan siinä tapahtuu varmaan paljon kaikkea sitä, mitä me tapahtuu jossain tiedostamattomallakin tasolla, että miten se yhteys muodostuu. Joissain traditioissa lauletaan vedelle ihan silleen, että lähetetään ihan ääniaaltoja ja tuollaista. Joo. Niin puhutaan sitten, symatiikkakin on sitä, että ääni saa aikaan vedessä muutoksia ja että sekin on yksi. No. Jep, kun mä soitan noita äänimaljoista, mä oon joskus laittanut sinne äänimaljaan vettä ja sitten kun sitä alkaa soittaa, niin se muodostaa semmoisia kukkakuvioita ja se on tosi psykedeellinen, että se vesi alkaa muodostaa semmoisia mandaloita ja kukkia. Niin. Vaikka hän on sen äänifrekvenssin totta kai muoto, mutta se on jotenkin jännä, miten se vesi alkaa heti. Joo. Sitten tuli yhtäkkiä ihan random ajatus mieleen, kun mä joskus ollut tuolla Salon uhrilähteellä. Ja mä luin siitä joskus, kun mä oon hakenut sieltä välillä vettä itselleni, kun asuin Kemiönsaaressa, niin mä luin siitä lähteestä jotain, että sitä on käytetty joskus Suomessakin aikanaan silmäsairauksien hoitoon, sitä lähdevettä. Ja sitten kun menin sinne itse paikan päälle, mä tunsin, että se on tosi korkeavärähteinen, tosi semmoinen. Ja sitten Suomessa just ajateltu, että lähteissä asuu lähteenhaltijoita ja että ne on pyhiä paikkoja ja niihin tehdään ihan semmoisia pyhiin vaelluksia, missä kävellään sinne ja se on pyhä paikka se lähde ja sieltä otetaan sitä vettä, millä pystyy parantamaan. Ja että se ei ole meidänkään, että se on meidänkin traditioissa ihan silleen ollut tuttu asia, että tuollaista on tehty, mutta ei nykypäivänä enää noista asioista muisteta tai kukaan kerro tai opeta tuommoista, mutta kuitenkin, että Suomessakin on traditioita vedellä parantamisesta ja tuollaista. Joo. Niinpä. Niin kuin sä puhuit tuossa kirjassa siitä, että se vesi johdattaa ja että se on just henkinen opas tai sellainen, niin sitten mä itselle heräsi yhtäkkiä semmoinen ymmärrys siitä, että mä oon kokenut vähän samaa, mutta mä en ole jotenkin melkein uskaltanut ajatella, että se voisi olla niin. Mutta sitten kun mä aloin yhtäkkiä yhdistää piuhoja, että miten mun omassa elämässä on mennyt, eli se, että mun isä on ollut hylkysukeltaja ja sukeltaja koko mun elämän ja mä oon lapsesta asti sukeltanut
ja 15-vuotiaana suoritin laitesukelluskortin ja lähtenyt maailman merille ja tosi paljon oivaltanut elämästä niiden sukellusten aikana, sellaisia ihan valtavia oivalluksia, että esimerkiksi tosi nuorena, just joskus 15-16-vuotiaana ensimmäisellä niin kuin Punaisella merellä tai Välimeren jossain näissä lähitrooppisissa merissä, niin mä aloin kokea niitä sellaisia valtavia oivalluksia siitä, miten kaikki elämä pyrkii niin kuin täydellistymään jollain lailla, ja merenalainen maailma on hyvä esimerkki siitä, miten kaikki ikään kuin täydellistyy kohti sellaista harmoniaa, joten se antoi mulle niin kuin apua mun masennukseen ja sellaisiin niin kuin masentaviin ajatuksiin siitä, että maailma on jotenkin paha ja väärä ja ruma ja kaikkea. Sitten sen jälkeen alkoi joskus myöhemmin sellaisia kokemuksia, että mun elämän kriisitilanteissa tuli semmoinen niin kuin valtava niin kuin kutsu, että mun pitää vaikka lähteä Indonesiaan. Et yhtäkkiä vaan tuli sanoa, että mun pitää mennä Indonesiaan. Sitten mä aloin vaan niin kuin laittaa mun elämää kohti sitä, että mä oon Indonesiassa. Sitten hetken päästä mä oon siellä. Mä huomaan, että mä seison lanteita myöden vedessä ja siellä niin kuin, ja mä saan ihan valtavasti yhtäkkiä asiat vaan niin kuin selkenee, että mun pitää vaikka irtisanoutua töistä tai erota parisuhteesta tai semmoisia niin kuin asioita menee yhtäkkiä paikoilleen. Sitten mä tuun kotiin sieltä reissusta ja mä teen ne tarvittavat muutokset, mitä mä ikään kuin sain sieltä. Ja nyt viimeisin oli se, että mulla tuli ihan valtava kutsu yhdessä mun ystävän kanssa mennä Meksikoon. Mun ystävä alkoi näkeä sellaisia unia, että se sukeltelee semmoisissa kirkkaissa vesissä. Ja sille tuli semmoinen intuitio, että pitää mennä Meksikoon. Ja sitten hän soittaa mulle, että lähdekö munkaan Meksikoon. Että nyt pitää mennä niinku uimaan Meksikon vesiin. Sitten me lähdettiin sinne. Ja sitten siellä me vaan niinku joka päivä niinku tyyliin oltiin vaan Karibian meressä ja erilaisissa niissä senoteissa, niissä lähteissä. Me tehtiin aquaharaasta vesihoitoa toisillemme. Ja me koettiin yhdessä, että sen reissun aikana tapahtui jonkinlainen valtava transformaatio, mistä on itse asiassa yksi podcast-jaksokin, mistä mä kerron tästä asiasta aivan tohkeissani, että wow, että siellä Meksikossa tapahtui jotain. Ja nyt kun mä alan miettiä, niin mä olisin, että itse asiassa siihen on aina liittynyt se vesi. Ja sitten se intuitio siitä vähän niin kuin, että ne meret kutsuu, ne vesistöt eri puolilla maailmaa niin kuin kutsuu, että nyt tulet tänne, matkusta tänne. Sitten mä menen sinne ja lillun siellä vedessä ja sitten tapahtuu se transformaatio, että mä tuun aivan eri ihmisenä pois sieltä ja sitten mä pistän mun elämään järjestykseen. Niin nyt mä aloin niin tajuttaa sun kirjan kautta, että okei, että mä en ole niinku uskaltanut edes ajatella, että oikeasti ne vedet voi kutsua mua, vaikka se on sellainen hassu ajatus, että se on tuntunut siltä. Se on tuntunut siltä, että ne vedet kutsuu ja näin, mutta että siinä oikeasti voisi olla jotain mysteeriä. Mitä tämä? Mutta ajattelen, siis mehän ollaan niinku vesiolioita oikeasti, me ollaan niinku vettä. Ja mulla on ainakin se tunne, että tuo kirjaa kirjoittaisi kanssa, että no just mun piti kanssa niinku lähes päivittäin päästä sinne veteen. Ja niinku, että se tunne, niinku, että mä sitten oikeastaan niin kuin välitän sen veden viestiä vaan, että mä niin kuin haen sen yhteyden siellä vedessä, että mä käyn uimassa siellä ja sitten mä vaan niin kuin kanavoin oikeastaan sitä vettä. Että mä niin kuin ymmärrän ton tosi hyvin. Ja just niin kuin ajattelen, että miten monesti niin kuin se, että jos sulla on niin kuin joku ongelma ja sitten sä menet vaikka vaan suihkuun, niin asiat yhtäkkiä kirkastuu. Että, niin kuin, että kyllä se vesi, niin kuin, no vaikka se ihan, suihkuvesikin niin kuin voi olla apu siihen, että, niin kuin, että jotenkin asiat, niin kuin, että ymmärtää niitä asioita. Että kyllä mä ainakin ajattelen, että, niin kuin, että joskus ne niin kuin vastaukset jotenkin tulee niin kuin tosi yksinkertaisella tavalla ja että meidän pitäisikin niin kuin just kytkeytyä enemmän sinne luontoon ja että sitä kautta niin kuin moni asia jotenkin olisi paljon helpompaa, että me vaan ollaan oikeastaan, tai meidän pitäisi olla sitä, että me ollaan niitä veden lähettiläitä, että välittää just veden viestiä. Ja niin kuin se tunne mulla tuli kirjaakin kirjoittaessa, että oikeastaan ehkä just se syykin, että minkä takia mä sitä kirjoitan, on se, että niin kuin meidän pitää jotenkin niin kuin nostaa esiin sitä niin kuin veden tärkeyttä, että meidän pitää niin kuin huolehtia siitä vedestä, koska kuka muu siitä huolehtii. Ja jos me huolehditaan vedestä, niin me samalla huolehditaan myös itsestämme, kun me ollaan sitä vettä, että se on niin tärkeää, että me ei voida olla täällä. Me ollaan niitä vesiolioita ja meidän pitää huolehtia vedestä. Ja että se on jotenkin oikeastaan niin luonnollista, mutta että se on jotenkin helppo unohtaa. Mulla tuli vielä tuosta vedestä huolehtimisesta yksi tarkentava kysymys mieleen just siitä, että kun kraanavesihän, niin kuin, tai siis, että tosi monessa mun kaveripiireissä on tullut paljon sitä, että jengi ei pysty juomaan kunnolla kraanavettä sen takia, että se tuntuu niin kuin, että siellä on just niitä lääkejäämiä ja kemikaalijäämiä ja tällaista, niin jotenkin, että pitää hakea niin kuin lähdevettä tai jotain, se tuntuu ihan erilaiselta.
niin jotenkin tuli vaan toi, että me ei ole ehkä ihan tietoisia siitä, että hoidetaanko me sitä vettä niin kuin tollakaan tasolla hyvin. Että se kraanavesi, mitä me niin kuin juodaan, niin sekään ei välttämättä ole ihan niin kuin hyvässä kunnossa oikeasti olevaa vettä, vaikka se olisi näennäisesti puhdasta tai semmoista. Niin sulla oli myös tuossa kirjassa viittaus siihen, että jotenkin siihen kraanaveden, että se ei... Sen rakenne on jotenkin... Joo, ja se on itse asiassa aika jännä, kun ne ihan viimeisimmät tutkimukset, mitä nyt 2000-luvullakin vielä on niin kuin opittu lisää niin kuin vedestä, että Gerald Pollack, niin kuin Washingtonin yliopistolainen tutkija tai professori, tekee siellä ryhmänsä kanssa vesitutkimusta, niin he esimerkiksi he ehdottaa, että niin kuin vedellä olisi jopa niin kuin 4. olomuoto, ja se niin kuin, että tavallaan se vesi, joka on niin kuin jään ja veden, kun jää sulaa, niin se vesi on vielä semmoista järjestäytynyttä ja niin kuin vähän erilaista vettä kuin mitä se vesi muuten on. Ja sillä on ihan erilaisia ominaisuuksia. Ja se vesi on just samaa vettä kuin mitä meidän niin kuin soluissa on. Että se on semmoista niin kuin, että siinä on negatiivista varausta ja siihen vaikuttaa esimerkiksi auringonvalo ja ääni kanssa vaikuttaa siihen. Ja niin kuin, että se käyttäytyy ihan eri tavalla kuin muuten vesi. Mutta se on jännä, että on paljon semmoista, mitä ihan vasta nyt ollaan opittu jotenkin vedestä, että miten... Ja just, että se vesi, tai itse asiassa tämä tuli mulle mieleen siitä, kun sä puhuit siitä lähdevedestä, niin lähdevesi, että vesi, joka tulee niin kuin paineistettuna tuolta maan alta, niin se on aika lähellä kanssa sitä tai hän puhuu, että se on niin kuin vettä, exclusion zone, tai siinä on semmoinen hylkimisvyöhyke, joka kanssa niin kuin hylkii luotaan tai pois kaikki semmoiset muut epäpuhtaudet ja muut. Niin että se vesi on niin kuin samanlaista kuin se soluissa oleva vesi ja lähdevesi on myös just lähellä tätä ja siihen vaikuttaa tosiaan myös ääni ja valo ja että se on niin kuin sitä pystyy lisäämään ja siellä on kaikenlaista jänniä juttuja, mitä siihen liittyy, että se on kaikki aika yllättävää, että mitä se on. Teillä on mielenkiintoista kuunnella taas noista vesikokemuksista, kun puhuit kanssa kirjassa niistä kylmävesialtistuksista ja sitten mä oon itsekin käynyt yli 10 vuotta avannassa ja mun ihan kohokohti aina kun talvi alkaa on se, että pääsee avantoon. Nyt mä en ole vielä käynyt tänä vuonna, mä en varmasti keskiviikkona aikaisintaan. Ja mä tykkäsin tosi paljon siitä, kun sä puhuit, että sulle se avantoon meneminen on semmoinen pyhä kokemus, että sä haluat mennä sinne yleensä yksin ja rauhassa ja se on vähän semmoinen rituaalinomainen, semmoinen rentoutuminen. Niin sitten mulla alkaa itsellekin aukeaa nyt tosi paljon tai silleen niin kuin yhtenä näkökulmana, että voisiko siinä itse vedessä olla jotain, niin kuin minkä takia se on muutenkin kylmyyden takia tärkeää. Myös toi Edge Zone myös. Mä oon kanssa käynyt tosi pitkään avannassa, niin se paras aika mulle, mikä tuntuu kaikista resonoivalta ja mitä mä pidän tosi tärkeänä, on just se aika, kun siinä on sitä jäätä ja sit se vesi on niin kuin sulla, se on just siinä niin kuin 0 ja 1 asteen tienoilla. Se on niin kuin ihan euforisen aika, että se on ihan eri kuin vaikka 3 tai 4 asteisessa vedessä, että siinä on joku semmoinen voimakas kokemus nousee siitä. Joo, sama mulla tuli myös mieleen, kun mä niinku luin, tai just tästä tutkimuksesta luin ja sitten itse huomasin, että kun käy siellä kylmässä vedessä, että siinä on niin monta, toisaalta se, että sä mielen tasolla, että jotenkin päästään irti kaikesta siitä, mitä sä oikeasti voit mennä sinne, vaikka sun keho sanoisi, että tää on liian kylmää, mutta se on just se, että se on semmoinen tosi pyhä kokemus, että kun sinne menee, niin sä oot että jotenkin saa yhteyden jotenkin semmoiseen, mikä tuntuu, että on kaikkein tärkeintä ja että siellä ei tarvitse olla kauaa, eikä se ole mitään kilpailemistakaan, että kuinka kauan sä oot siellä, vaan että se, että sä oot siellä ja sitten kun tulee pois, niin jotenkin kaikki on ihan tosi hyvin, että se on ihan jännä. Kyllä, ja sitten se on jännä, että se on jotenkin keholle myös kaikista palkitsevin kokemus, koska jos miettii ihan niin dopamiiniakin, niin silleen luontaisilla tavoilla ilman, että vetää mitään sisäänsä, niin just kylmävesialtistus on niin tehokkain tapa nostaa dopamiinitasoja niin pitkälle aikavälille silleen, että okei, että keho vielä niin palkitsee tästä niin tosi voimakkaasti, että miksi tämä on niin tärkeää. Ja sitten itse miettinyt myös noita, että missä mä haluaisin asua tulevaisuudessa, nyt tässä 2 vuotta pyöritellyt niitä. Niin sitten se on aina tulee se, että haluaa, että siinä on järviä, että asuu järven rannalla, pääsee aina uimaan ja sitten aina kun mennään jonnekin mökille, niin eka kysymys on, onko siinä järvi vieressä? Niin, joo. Mikä
Mitä sä oot nyt itse oppinut semmoisia käytännön asioita vedestä? Mulle tulee mieleen, että kun mä luin tota kirjaa, niin mulla on ollut semmoinen vedensuodatin tosi pitkään kotona. Ja mä oon aina käyttänyt sitä vähän niin kuin silloin tällöin, mutta sitten just kun mä luin ton kirjan, niin sit mä oon niin nykyiset aina kun mä juon vettä tai keitän teetä tai kahvia, niin mä käytän aina sen veden suodattimen läpi, että siinä tuli joku semmoinen käytännön resonanssi, ainakin filtteröidä se vesi pois, niin kuin kloorilääke aina muu jäämistä. Niin Joo. mitä sä oot itse niin saanut, sillä tossakin tuli pesee kädet ja kaikki aina kosketuksissa veden kanssa jollain tavalla. Niin. Joo, siis se, että niinku, no siis huomannut, että niinku vedellä oikeasti niissä on eroja ja silloin on oikeasti väliä, että mitä juo. Ja nyt, no toisaalta, että aikaisemmin oli ehkä helpompaa, kun sä vaan joit vettä ja sä et niinku miettinyt asioita niinku kovin pitkälle, mutta nyt musta tuntuu, niinku, että oikeasti, että se on niinku tärkeää, että mitä vettä sä juot, että mitä se on, mitä sulla on siinä. Ja just se, että niinku, että suodattaa just, jos on vaan mahdollista, niin ainakin suodattaa just ne klooria, no mitä vaan se suodatin pystyy suodattamaan, niin kuin, että sen tekisi. Mutta sitten jos ei ole, niin ainakin sä voit niin kuin ajatuksilla vaikuttaa, että kyllä mä sitten aina teen sitä, että mä lähetän kanssa niitä ajatuksia sille vedelle, että niin kuin kiitollisuutta ja haen sitä yhteyttä siihen ja vähän ehkä semmoista mielikuvaa, että mä palautan sitä jotenkin mielen tasolla siihen niin kuin sen luonnolliseen tilaan, missä se vesi on. Koska sitten mä ajattelen, että se niinku tavallaan, että kun mä hoidan sitä, niin se hoitaa mua. Että se on niinku tavallaan kahden suuntaista koko ajan. Mutta sitten, jos sit voi, no just se, niinku, että jos veteen voi laittaa vaikka jääpalloja, niin se on myös niinku nyt huomannut, että oikeasti silläkin on merkitystä. Että just koska se jääpalat, kun ne sulaa, niin sinnehän muodostuu lisää sitä hyvää vettä, sitä eetset-vettä. Itse asiassa tämä Gerald Pollack sanoi, että jos voi valita niin, että jois semmoista vettä, mikä on mahdollisimman lähellä sitä niin kuin eetset-vettä, sitä niin kuin jään ja sen veden rajapintavettä, koska se on just lähellä sitä solujen vettä, niin että meidän keho niin kuin ottaa helpommin vastaan sitä. Mutta toisaalta niin kuin keho kanssa koko ajan tekee sitä vettä, että ei se ole niin kuin, että jos keho toimii hyvin, niin ei haittaa, että vaikka se ei aina oiskaan sitä eetset-vettä. Eikä sitä oikeastaan niin kuin kotikonsteja hirveän pysty testaamaankaan, että onko se vesi sitä eetset-vettä. Mutta jos pystyy, niin vaan, että just sitä suodatettua vettä ja no lähdevesi olisi tietty tosi hyvä, mutta että sitäkään aina ei voi olla saatavilla ja sitten voi just niitä ajatuksilla vaikuttaa ja no sitten just se auringonvaro kanssa oli semmoinen, mikä lisäsi sitä eetset-veden määrää ja ääni kanssa, että äänirautoja tai soittamaan vaan niille jotain äänimaljoja. Mutta ne nyt ainakin, niin kuin, että ja mitä voi ajatella, että tekee ainakin. Että ei tarvitse käyttää kovin pitkääkään aikaa siihen, vaikka sitä, että sä ajattelet niin kuin hyviä ajatuksia siihen veteen, niin silläkin on merkitystä. Tuo jäävesi oli mielenkiintoinen. Se on itse asiassa jotenkin tällainen sniikisti yksi mun lempijuomia, että jos mä ravintolassa tilaa vettä, niin jos mä saan jäävettä ja maksan siitä, niin mä oon ihan tyytyväinen. Niin, se ei ole yhtään huono juttu. Mä olin lapsena ihan obsessoitunut. Mä aina halusin jääpaloja niin jotenkin lasillisesti vetää niitä ja sitten oliko se vähänkin suli sinne, niin jännä, että siinäkin voinut ehkä olla joku tämmöinen alitajunne, että se on aistinut, että tämä on niin kuin jotenkin parempaa keholle. Tai. Musta vesi on myös tosi mielenkiintoista. Otetaan silleen tosi itsestäänselvyytenä, että on vaikka ollut tosi tavallista ja on vieläkin, että vaikka niin ruokaa siunataan, silleen ollaan tosi kiitollisia siitä, mutta sitten vesi on ihan vaan silleen whatever. Joo. Ja onhan itse asiassa monissa, niin kuin, tai ruuassakin, niin kuin, että just niitä ruokia, missä on sitä eetset-vettä, niin kuin, että esimerkiksi aloe vera tai kurkku tai joku vesimelo, niin nehän on niin tosi vesipitoisia, ja ne tekee, niissä on kanssa sitä eetset, että nekin on niin kuin hyväksitetty sen takia, että kun joku joskus puhunut, että ei esimerkiksi kurkkua kannattaisi, kun ei siinä ole mitään oikein vitamiinejakaan, mutta kyllähän oikeasti sit siinä on niin kuin paljon hyvää, niin kuin, että on kaikki, no onhan siinä jotakin vitamiinejakin, mutta että se eetset-vesi on myös se, mitä siinäkin. Niin. Joo. No. Miettii, että me ollaan Suomessa tuhansien järvien maassa ja jotenkin tuntuu, että täällä on jotenkin se veden läsnäolo on tosi niin kuin suurta. Mun mielestä jotenkin, että täällä on meri ja sitten täällä on paljon vesistöjä ja jotenkin, että mä näen, että toi veden jotenkin tai tommoinen veden henkinen olemus on tosi jotenkin Suomessa tosi vahva. Jotenkin, että itse koen tosi sellaista jotenkin, kaikki nuo mytologiat
on aina silleen just, että alkumeri tai sitten se sotka niin kuin tiputti ne munat sinne alkumereen. Niin, ja tuollaista, että aina niin kuin se vesi on jotenkin siinä läsnä. Ja sitten mietin kastetta, että pitää kastaa niin kuin fyysisellä vedellä. Ja tuollaista, että se on niin monessa tuollaisessa jutussa niin kuin tosi olennaisessa osassa ja paikassa. Ja sitten Suomessakin jotenkin mä koen, että yksi sellaisia suurimpia niin kuin tulevaisuudenkin haasteita tulee olemaan just se, että miten me voidaan suojella meidän pohjavesiä, miten me voidaan suojella meidän järviä ja ylipäätään niin kuin sitä veden puhtaana säilymistä, koska tänne on nyt jo niin kuin kaavailtu paljon kaikenlaisia kaivoksia ja muita tällaisia, jotka saattaa saastuttaa pohjavesiä niin kuin sadoiksi, kuinka pitkiksi ajoiksi niin kuin tuleville monille sukupolville. Ja tällaista, että kuinka niin kuin oikeasti se ja vesi resurssina maaplaneetalla, ei niin kuin tuommoinen makea vesi, niin ei ole itsestäänselvä, vaan päinvastoin siitä on pulaa suurimmassa osassa maailmaa. Ja näin, niin jotenkin se, että alkaa olla tosi ajankohtainen niin kuin aihe ja on puhuttu vesisodasta tulevaisuudessa, joka liittyy just tähän, että se makean veden määrä ehtyy ja ihmisten väkiluku nousee ja planeetta saastuu ja tällaista. Niin jotenkin tuntuu, että voisiko tässä olla joku tämä, että se samaan aikaan, kun me ollaan niin kuin menossa kohti jotain tuommoista vähän niin kuin, että meidän pitää oikeasti alkaa miettiä näitä niin kuin kysymyksiä, niin sitten tämä vesi ikään kuin alkaa niin kuin puhumaan nyt ja niin kuin jotenkin, en mä tiedä, joku tämmöinen, vaan niin kuin, että mä näen tässä jotain tällaista tosi jotenkin arkkityyppistä tai jotain. Joo, toi on itse asiassa jännä. Nyt tänä syksyn, kun tuo kirja ilmestyi, niin mä oon käynyt pitämässä siitä luentoja ja sitten monissa, jollakin messuillakin ja monessa yhteydessä niin on joku tullut kertomaan siitä, että miten hän on niin kuin nyt kokenut, että just se vesi tuntuu niin kuin puhuvan hänelle. Että on niin kuin, että jossakin meressä tai jossakin ihan matkoilla tai jossakin missä tuntuu niin kuin, että on vaan tuntunut niin tärkeältä se, että, niin kuin, että nyt pitäisi nostaa sitä niin kuin veden viestiä tavallaan eteenpäin. Ja samaa mä itse koen tuossa, että se mulle itselle kanssa tuli tuossa niin kirjassa, ja mä kirjoitinkin sinne jotakin siitä, että miten musta tuntuu, niin kuin, että se on meidän tehtävä nyt että ei ole paljon tärkeämpiä tehtäviä, jos ajattelee niin kuin meidän luontoa tai elämää yleensä, niin että meidän pitäisi just nostaa sitä veden tärkeyttä ja huolehtia siitä, ja just aloittaa ensin sit omasta niin kuin miten me itse juodaan ja niin kuin huolehtia sit lähipiiristä ja sitten vähitellen laajentaa niin kuin mitä vaan voi tehdä. Mutta kyllä se, niin kuin, että mitä useampi sitä tekee, niin kyllähän se niin kuin sit vähitellen se ajatus, tai että nostaa esiin niitä asioita. Ja kun monille alkuperäiskansoille se on, niin kuin, että nehän taistelee just vesien ja metsien ja tällaisten puolesta, että heille se on niin kuin itsestään selvää, että ne on niin kuin asioita, joiden vuoksi on niin kuin valmiita taistelemaan ja jopa menettää henkensä ja että ne on niin kuin, nähdään oikeasti isoina juttuina. Ja jotenkin niin sit, että jotenkin sitä kautta on itselle tullut se, että se on niin kuin siellä ihan normaali käsite. No. Joo, sitten mulla tuli äsken ajatus. Niinpä. Niin se, että yhtäkkiä muistin, että yksi semmoinen harjoitus, mitä itsekin on alkanut nyt tekemään ihan viimeisen puolen vuoden sisällä liittyen jotenkin tähän vesijuttuun, on se, että mä oon alkanut laulaa vedelle. Ja en pelkästään niin kuin vedelle tälleen, että se vesi on niin kuin lasissa ja mä laulan sille, niinkin voi tehdä, mutta mä oon niin kuin välillä laulanut vaikka yksikseni jossain meditatiivisessa tilassa vähän niin kuin vedelle minussa tai vedelle muissa. Että välillä kun mä oon miettinyt, että jos haluaa laulaa muille ihmisille tai jotain tämmöistä, ja sitten miettii, että mihin niin kuin ikään kuin ankkuroi sen tietoisuutensa silloin, kun laulaa, että mistä käsin se tulee se niin kuin ääni, että tuleeko se sydämestä vai mistä se tulee, niin mulle on tullut tosi vahva intuitio siitä, että mä laulan vedelle, että mä tunnustelen, että miltä se mun ääni tuntuu mun kehon vesissä. Että luokse niinku sellaisia harmonisia niinku säkeitä vai millaisia, niin että äänenkäytölläkin voi tehdä tuollaista treeniä, että sä laulat niinku vedelle itsessäsi ja muille. Niin se on itse asiassa tosi niinku muuttaa koko kokemuksen äänestä ja laulusta, kun sä alat tunnustelemaan sitä niinku tuolla tasolla. Että sekin on semmoinen niinku tapa, millä voi hoitaa tai parantaa tai rauhoittaa itseään, jos on stressiä tai muuta, niin mä laulan sille vedelle itsessä ja sitten se niinku, että on yksi harjoitus, mikä itselle on tullut kanssa mieleen liittyen tähän. Joo.
Joo, mä ajattelen, niin kuin, että mä tuonne kirjankin laitoin jotakin semmoisia harjoituksia, jotka on mua auttanut myös siinä, niin kuin, että miten sä haet yhteyden siihen sussa itsessä olevaan veteen. Ja toihan on just oikeastaan sitä, niin kuin, että voi eri tavoilla tehdä sitä, että ehkä se tärkeintä onkin just, että sä pystyisit niin kuin löytämään, niin kuin, jos mä ajattelen, niin kuin, että kun mä sanoin, että se oleva, jonka ymmärrystä haet, olet sinä itse. Ja jos saat vettä, niin sä haet niin kuin yhteyttä siihen veteen ja sitä kautta niin kuin sit aukeaa jotakin siitä niin kuin omasta itsestä kanssa ja jotenkin semmoisia, niin kuin jollakin tapaa tulee jotain vastauksia esiin. Joo. Jep. Niin. Joo. Mä tiedän, että sä oot tällä hetkellä nauhoittelet äänikirjaa, koska sä tulit sieltä just Veden mysteerin äänikirjan nauhoituksesta, mikä on tosi hienoa, että sä luet kirjat omalla äänellä, niitä on ollut hieno kuunnella. Mihin sun tie tällä hetkellä kirjan lisäksi vie eteenpäin? Onko sulla jotain uusia projekteja, joita sä tutkit vai oot sä jatkanut ton veden parissa työskentelemistä? Joo, se äänikirja on tosiaan tulossa ja sitten tuosta tulee englanninkielinen versio tuosta kirjasta kanssa nyt ensi vuonna. Että jotakin siihen liittyen on kanssa. Ja sitten mä ehkä kuuntelen sitä, että mitä nyt seuraavaksi, että mikä on se, mitä lähtee nyt niin kuin tämän jälkeen niin kuin aukeamaan. Mutta nyt musta on tuntunut, niin kuin, että mä esimerkiksi tätä nyt, että kun mä luen sitä äänikirjaa ja käännän sitä, niin mä samalla niin kuin viimeistelen jotenkin semmoinen, että kun mä tuossa puhuin siitä, että se vesi on tavallaan se mun henkinen, jollakin tapaa se henkinen opettaja, niin musta tuntuu, että mä teen nyt jotenkin semmoista, kun ajattelee, että, niin kuin, että jos sä ajattelet, että on, että monissa niin kuin tämmöisissä henkisissä traditioissa, että jos ajatellaan, että siellä on joku tämmöinen initiaatio, että asioita tapahtuu ja sä kuljet jotain tiettyä polkua ja sitten tulee se tavallaan semmoinen mestarivaihe, niin mä jotenkin ajattelen, että mä teen nyt jotakin semmoista päättötyötä tavallaan tässä, että mä niin kuin päättelen sen, vaikka se niin kuin tuntuu, että kyllähän se vesi niin kuin jatkaa ja kulkee niin kuin mun mukana koko ajan. Mutta tavallaan mä niin kuin tarvii niin kuin päästää siitä irti ennen kuin, niin kuin antaa tilaa jollekin muulle. Mm-hmm. Ja mä en voi niin kuin vielä ottaa vastaan mitään muuta ennen kuin mä päättelen tämän. Ymmärrän hyvin. Joo. Mutta mielenkiintoilla ootan, että mitä seuraavaksi. Odotan myös mielenkiintoilla. Joo. Joo, ja tuo on ihana tapa tolleen niin kuin miettii sitä, että yleensä meidän länsimainen yhteiskunta on tosi sellainen, että mielellä pitää suunnitella ja jotenkin asiat etukäteen ja sitten taas se semmoinen intuitiivisempi, just kuuntelevampi, että kuuntelee, että mitä seuraavaksi. Niin toi on just niin kuin, jotenkin, mä niin samaistun tuohon, koska mä itse toimin just tuolla tavalla ja sitten mä oon monta kertaa pitänyt itteeni ihan friikkinä ja semmoisena vähän niin kuin, että okei, no mä toimin vähän oudosti jotenkin verrattuna siihen, mitä täällä pitäisi toimia. Sitten on ihana kuulla, että en mä olekaan ihan niin muitakin, jotka kuuntelee ja niin kuin luottaa siihen, että sieltä tulee itse asiassa just se, mikä kuuluukin tulla silloin, kun sä oikeasti annat sille sen tilaa, eikä vaan niin kuin hädästä käsin vaan rynni jotain siihen. Niin kuin. Toi on myös se, mikä mua inspiroi jossain kaupassa katsoa, että tuossa on kuningasosterivinokkaita. Nämä kyllä resonoi jostain. Tosi voimakkaasti, että mä ostan, että ostetaan ja kokataan kotona. Me muuten jossain kommunissa viljeltiin näitä joskus ja nyt meillä on osterivinnokas viljelemät tuolla kotona. Ruokitaan niille kahvia päivittäin ja se lähti siitä resonanssista. Nyt pitää ostaa näitä kuningasosterivinokkaita. Mutta mä ajattelin, että en mä ole aina tehnyt niin, että just kun ajattelen, niin kun vaikka koulussa on opetellut sitä, niin kun, että pitää hallita jotain kokonaisuuksia. Ja musta ainakin tuntuu, että niin kuin isoimmat jotenkin semmoiset stressin aiheuttajat on ollut sitä, että sun pitää niin kuin hallita joku kokonaisuus. Ja sit sä tavallaan tiedät, että sä et pysty sitä hallitsemaan. Mutta niin kuin siitä on tuntunut, että pitää päästää jotenkin irti ja opetella niin kuin eroa siitä, että niin kuin enemmän kuuntelisi sitä, että tietty pitää varmasti, että on tietoa ja sitten on sitä niin kuin intuitiivista tietoa, mutta että, niin kuin, että yhdistäisi niitä, että ehkä meidän kuuluukin tehdä niin, että me opetellaan just sitä niin kuin enemmän sitä kuuntelemaan sitä, mikä resonoi. No. Mistä sut löytää täällä sun kirjat ja onko sulla jotain sometilejä, nettisivuja tällaisia? On mulla, joo. Ja, no, mun nettisivut on johannablomqvist.fi tai .com, molemmat löytyy ja on Instassa onko se Trio Hanna ja Twitterissä. Mutta yritän vähemmän olla siellä somessa ja enemmän ehkä siellä live-maailmassa ja kirjoittaa kanssa. Joo.
Oli upea saada sut vieraaksi keskustella näistä asioista sun kanssa. Kiva, kiitos. Oli kiva olla täällä meidän kanssa. Joo, suuri kiitos. Oli kyllä tosi inspiroiva ja jäi semmoinen ihana tunnelma jotenkin. Musta tuntuu, että vesi minussa on hyvin onnellinen tällä hetkellä. Kiva. Joo. Yes. Kiitos. Kiitos. Hei, jos tykkäsit jaksosta, laita meidän kanavatilaukseen ja paina tykkää-nappia. Siitä olisi meille todella paljon apua. Kiitos, että kuuntelit podcastia. Kiitos.